Oikein hyvää päivää, se on Petteri, morjesta ja tervetuloa uuden Maapallon tulevaisuusvideon pariin. Tämän sarjan ensimmäisessä osassa käsiteltiin semmoisia seikkoja, joihin ihminen pystyy toiminnallaan vaikuttamaan, eli esimerkiksi kasvihuonekaasut ja väestön kehittyminen. Tällä videolla käydään läpi semmoisia maapallon tulevaisuuteen liittyviä seikkoja, mihin ihmisellä ei ole osaa eikä arpaa. Arkielämässä me ajatellaan usein sillä tavalla, että maapallo olisi ikuinen ja elämä täällä maapallolla jatkuisi ikuisesti. Näin ei kuitenkaan todellisuudessa ole. Historiaa tutkimalla voidaan arvioida myös tulevaisuutta. Yksi tämmöinen joukkosukupuutto täällä maapallolla tapahtui noin 250 miljoonaa vuotta sitten permikauden. Tällöin permikauden joukkosukupuutossa lähes 60% maapallon eliöstöstä kuoli sukupuuttoon. Tutkijat ei edelleenkään ole täysin varmoja, mikä tämän sukupuuton aiheutti. Ehkä kaikista suosituin teoria tälle sukupuutolle oli tulivuoren purkaukset ja niistä aiheutuva tämmöinen glatraattipommi. Ikiroudassa ja syvällä viileässä meren pohjassa on kerrostunutta yhdistettä nimeltä metaaniglatraatti. Jos maan ilmakehä lämpeni voimakkaasti tällöin permikaudella, niin metaaniglatraatissa oleva metaanihydraatti vapautti valtavat määrät metaania ilmakehään. Edellisessä jaksossa opittiin se, että tämä metaani kasvihuonekaasuna pystyy sitoon itsensä todella hyvin lämpöä, jopa 18 kertaa enemmän kuin hiilidioksidi. No miten tulivuoren purkaukset sitten liittyy tähän glatraattipommiin? Ne liittyy sillä tavalla, että kun tulivuoret purkautui, sieltä vapautui paljon hiilidioksidia, joka lämmitti ilmakehää, joka sai sitten sen metaaniglatraatissa olevan metaanin vapautuun sinne ilmakehään. Toinen teoria tähän permikaudella tapahtuneeseen joukkosukupuuttoon on asteroidin törmääminen maahan. Tämä teoria on lähtenyt liikkeelle siitä, että joskus ajateltiin, että se joukkosukupuutto olisi ollut hirvittävä nopea tapahtuma. Myöhemmin on kuitenkin sitten osoitettu, että se tapahtui kuitenkin hyvin paljon hitaammin. Itse asiassa tapahtui kolmessa eri osassa, niin tämä äkillinen asteroidin törmääminen, niin se teoria on tällaisten tutkijoiden piirissä aika pitkälle hylätty. Nyt tietysti herää kysymys, että voiko tällaisia tapahtumia tapahtua myös nykypäivänä ja meidän tulevaisuudessa? Lyhyt vastaus tähän on, että kyllä voi. Esimerkiksi maapallolla on edelleen tämmöisiä aktiivisia, tosi voimakkaita tulivuoria, ja itse asiassa maapallon tulivuorten aktiivisuus on noussut viime aikoina. Yksi tämmöinen vaaralliseksi luokiteltu tulivuori on Islannissa jään alla oleva tulivuori nimeltään Öræfajökull. Islannissa tällä alueella on viime aikoina havaittu maanjäristyksiä. Sitten huomattiin, että tällä jään alla olevalla tulivuorella, niin sen kraaterin kohdalla se jää oli romahtanut. Tämä taas kieli siitä, että sen tulivuoren kraaterin lämpötila on noussut ja se tulivuori olisi taas aktivoitumassa. Toinen tulivuori esimerkki löytyy Japanista. Siellä Kirishiman tulivuori on purkautunut viimeksi vuonna 2018. Tulevaisuudessa maapallo ei myöskään pysty välttymään asteroidien törmäykseltä. Viimeisessä Tiedemaailman uusimmat jaksossa mä muun muassa kerroin yhdestä asteroidista, joka kulki maan ohitte todella läheltä. Ja jos tämä asteroidi olisi osunut maapalloon, niin se olisi vastannut 40 000 Hiroshiman atomipommia, eli ihan valtava tuhovoima. Jos sä haluat käydä kattoon tämän edellisen tiedeuutisjakson, niin linkki tähän löytyy tuolta kuvauksesta. Tutkijat on kuitenkin pääasiassa pystynyt kartoittamaan noin 90% kaikki asteroidit, jotka kulkee tämän maapallon ohitte. Ja heidän mukaansa meillä ei pitäisi olla mitään suurta huolta seuraavaan 1000 vuoteen. Teleskooppeja ja muita havaintovälineitä pitää kuitenkin kehittää koko ajan, sillä auringon takana on tämmöinen sektori, mihin näillä nykyisillä havaintovälineillä ei nähdä. Eli jos sieltä puskee asteroidi kohti tänne maapalloon, niin sit me voitaisiin olla lirissä. Lisäksi on kiinnitettävä huomiota vielä tämmöisiin pieniin asteroideihin, jotka ei niin kuin asteroidimittakaavalla ole kauhean suuria, mutta osuessaan maapalloon niin aiheuttaisi kuitenkin vakavia haittoja ja erilaisia vaaratilanteita täällä maapallolla. Sen asteroidin, jonka uskotaan tuhonneen dinosaurukset, niin halkasia olisi ollut useampia kilometrejä. Tämmöisiä jättiläisasteroideja ei kuitenkaan onneksi kovin usein satu tänne maapallolle. Arvellaan, että
yhden kerran 500 miljoonassa vuodessa tämmöinen asteroidi voisi tänne tulla. Maapallon ilmastoon voi myös vaikuttaa täällä meidän aurinkokunnassa tapahtuvat muutokset. Jos muiden planeettojen vetovoimissa tapahtuu häiriöitä, niin ne voi vaikuttaa maapallon kiertorataan sekä pyörimisakselin kaltevuuteen. Maapallon ilmastosyklejä on tutkittu tosi paljon ja näillä edellä mainituilla asioilla on vaikutusta tähän meidän maapallon ilmastoon. Tämmöisiä pitkän aikavälin muutoksia ja jaksoja maapallon ilmastossa kutsutaan nimellä Milankovitsin jaksot. Nämä kyseiset Milankovitsin jaksot selittää esimerkiksi sen, että miksi maapallolla on välillä jääkausia. Näitä suurempia syklejä on muitakin, mutta tunnetuimmat on semmoiset syklit, jotka tapahtuu 21 000 vuoden, 41 000 vuoden ja 100 000 vuoden välein. Näitä syklien syntysyitä ei ihan täysin tunneta. Luultavasti ne onkin useampien eri asioiden aikaansaamia tapahtumia. Tulevaisuudessa on mahdollista, että tämmöinen jättiläismanner syntyisi uudestaan maapallolle. Arvioit pyörii siinä 250-400 miljoonaa vuotta eteenpäin, niin silloin meillä voisi olla taas kaikki maanosat liittynyt yhteen. Käytännössähän tämä tarkoittaa sitä, että Afrikka työntyy kohti Eurooppaa ja Australia pohjoiseen kohti Aasiaa. Tämän tulevan jättiläismantereen ympärillä olisi tämmöinen valtava maailmanmeri. Sen jättiläismantereen keskelle olisi niin pitkä matka sieltä mereltä, että siellä ei esimerkiksi sataisi ollenkaan, eli siellä ei käytännössä pysty siis olemaan mitään elämää. Kuitenkin tämmöisen arvioidun jättiläismantereen osalla rannikkoseuduista olisi tämmöistä kuitenkin tosi hedelmällistä maata, missä sitten pystyisi olemaan erilaista eliöstöä. Jos ihminen kuitenkin selviää näistä edellä mainituista asioista, niin haastavampia juttuja on kuitenkin vielä sitten tulossa. Yksi tämmöinen suuri vaikutus, mikä tulevaisuudessa maapallon ilmastoon tulee oleen, on se, että maapallon akselikallistuma tulee muuttuun todella paljon. Koska tämä tapahtuu, ei täysin tiedetä, arviokin on aika suuri, 1,5-4,5 miljardia vuotta eteenpäin, niin tämmöinen tapahtuma voisi olla tapahtunut. Lopullisen tuomion tälle meidän maapallolle antaa kuitenkin aurinko. Sehän toimii sillä tavalla, että siellä se vety, mitä auringossa on, niin fuusioituu raskaammiksi alkuaineeksi, pääosin heliumiksi. No jossain vaiheessa, kun tämä vety loppuu, niin tämä aurinko kasvaa ensin tämmöiseksi punaiseksi jättiläistähdeksi, joka tulee sitten nostamaan maapallon lämpötilaa niin paljon, että käytännössä mikä tahansa elämä täällä olisi mahdotonta. Maapallon lopullisena kohtalona tulee olemaankin sulautuminen tähän punaiseen jättiläistähtiaurinkoon. Näiden asioiden jälkeen, mitä mä tässä videolla kävin läpi, niin tulee helposti semmoinen ajatus mieleen, että ihmisten vaikutus tähän maapallon ilmastoon ja ylipäätänsä koko maapalloon olisi verrattain vähän verrattuna tämmöisiin valtaviin asioihin, mitä mä käsittelin tässä videolla. Ei ole kuitenkaan syytä ajatella sillä tavalla, että meidän ei kannattaisi toimia tämän meidän maapallon hyväksi tai meidän ilmaston hyväksi. Nimittäin meidän lähitulevaisuudessa, meidän lapsilla ja heidän lapsillaan, niin meidän elämäänsä, meidän teoilla, meidän ilmastoteoilla on paljon vaikutusta. Kiitos, että sä katsoit tämän videon. Oliko nämä asiat sulle entuudestaan tuttuja vai opiksä tällä kertaa jotain uutta? Jos sä tykkäsit tästä videosta, niin muista heittää tälle peukku ja me nähdään taas uuden mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi!